Iloinen tervehdys täältä piispan työhuoneesta, työn touhun keskeltä sinulle sinne sinun työn touhusi keskelle. Meillä on tulossa syyskuussa yhteiset myö- ja työpäivät. Tänä vuonna aiheena on usko kirkkoon, usko rauhaan, usko elämään. Eli varsin ajankohtaisten aiheiden äärellä olemme. Aloitamme yhdessä messulla Mikkelin tuomiokirkossa ja siitä sitten seuraamme Mikaeliin. Uskosta on puhumassa muun muassa tietotubettaja Ville Mäkipelto. Ja on meillä vieraita myöskin CMIstä, puolustusvoimista ja ilmatieteen laitokseltakin. Eli paljon on tärkeää asiaa tulossa ja yhdessä sitten pohdimme, että miten usko kirkkoon, usko rauhaan ja usko elämään voisi näkyä seurakuntien työssä. Mutta toki tarjolla on myöskin hyvää ruokaa ja mukavaa seuraa. Keskiviikkona meitä viihdyttää duetto Minttu sekä Ville. Eli on luvassa asiaa, yhteistä jakamista ja yhteistä työskentelyä ja ehkä myöskin vertaistukea. Joten tavataan syyskuussa. Tervetuloa mukaan.